tarvii joku. Tulkaa nyt auttaa. Miten tää on ihan plonkki? Mitä te teette? No, eihän tää jää. Tää ei ole niinku millään. Tää on ihan niinku... Sä enemmän veivas vaan sitä, niin sä et ei voi. No niin. Mä oon käynyt. Mitä ongelmia tässä on? Tää on hirveä masina. Oikeesti mä en suostu enää tuolla. Nyt yksittäin. Tämä on joku miehen keksinyt. Tämä on ruotsalaisen insinöörin keksy, kun paha arvois mennä rummesta leimaan. IKEA. Okei. Mikä sen omistajan nimi on? Ingmar Bergman. Se on Svensson Ikea. Mikä Svensson? Ingmar Bergman. Joo, juuri. Mitä toi mikä noin helppo? Ei toi mikä sulla oli ihan helppo. Niin nää tulee tänne nää palat. Sun täytyy välillä kammeta toiseen suuntaan. Sitten taas toiseen. Helena! Mä ollaan kohta tuolla lavuarissa huomaat. Helena! Tuolta. Hei, jo lauhe, kun me kerätään porukalle, se on jo mun jäämurskauskone. Automaattinen. Tää on ihan maailmalla. Hei, tää ehtii sulaan tää No toi ehtii sulaa, mutta toi on oikeesti niinku hangettu toi koko pussi. Tässä oikein nykyaikainen täti sanoo, että hei, tää voi niinku tämmönen exercise-päivä. No niin, Annako kyllä mun vasenta kättä? Karo lähtee oikein. No ei, missä se aukee? Mitä toi nyt kuvailee jotain videopätkää tuo? Joo, näin on. YouTubesta löytyy. Tytöt tekee kaipiroskaa tai kaipirinjaa. Tässä laitetaan jäämurskaa jo yli. Tää on ihan perseestä tää kone, älkää ostako. Koitakaa sun viina.